Kansalaiset, Meet Börjeree, uudenlainen tausta, huomaatteko? Ihan erilainen tausta ja on varmaan vähän parempi laatukin kaiken kaikkiaan. Minä olen nyt muuttanut Helsinkiin ja eiköhän se tarkoita, että on pikkuhiljaa aika aloittaa tällaiset hassut, lyhyet podkaista, eikö siis kuollut tuijotustyyppiset äh, videot. Tämä jakso tulee olemaan aika paljon vain tätä ihmettelyä, joten tällaisen kummempaa nimeä Jahas Helsinki. Äh, koska minä tosiaan asun nyt Helsingissä ja sen takia tässä on ollut kaikenlaista ja jo Tosiaan tässä on, ei nyt sanota kenestä on kyse tai mistä on kyse, koska en tiedä saako, mutta mutta jos huomaatte, että laatu on kaiken kaikkiaan aika paljon parantunut, niin se johtuu siitä, että mystinen ää, avustaja on avustanut minua, tai oikeastaan ei niinkään avustanut, mä, mä sain koneen käyttöön yhtä työprogista varten, jota mä saan käyttää sitten ihan vapaasti muutenkin, niin, niin tässä nyt on tämmöinen iMac, jolla minä tämänkin kuvaan ja sen takia video on sulavaa, ainakin toivottavasti, ja tämä softa oikeasti toimii ja ja kaikki on, kaikki on niin kovasti mukavaa. Korjataanpa vähän, noin. Nyt minä en ole ihan niin, ihan niin ruudun ylälaidassa koko aikaa, mutta, mutta tosiaan nyt kun on vähän enemmän konetehoakin, niin mä voin ihan oikeesti tehdä jotain järkeviä asioita tällä videolla, että mä voin näyttää jotain pätkiä, mitä on tullut kuvattua jossain, voin näyttää jopa musiikkivideoita joskus. Ää, voi tehdä kaikenlaista, mitä aikaisemmin ei ole pystynyt tekemään, kun se systeemi on ollut vähän mikä se on. Ja nyt sitten systeemi on, mikä se on nyt. Huomaan muuten justiinsa, että mun olisi, tuo ovi olisi ehkä pitänyt sulkea. Se on minun eteinen. Ja, no tuolla mä nyt en voi mitään, se on minun keittiö. Se, se on, kuten huomaatte, se on vähän kesken. Yleensä hellalle ei kuulu Oho, mihin sulta mun täytyy siirtää kättä? Yleensä hellalle ei kuulu taulut, mutta se on, se on nyt vähän kesken. Mutta on mulla sen tämä hieno taustalla tuo, jossa on siinä, on, siinä, on, ohjelmia ja pelejä ja sitten on, tuossa on koko ajan hämmennyt, että missä kohtaa mun käsi menee. tossa on läppäri ja tossa on kirjoja ja softaa. Siinä on muun mm. muassa musta raamattu, sitten on soittimia, sitten on lisää soittimia. Ja sitten tuolla ylhäällä on minun oikein kunniakabinetti, niin siellä on, siellä on mekaaninen kirjoituskone, siellä on... Mihin mun täytyy sieltä mun kättä? Siellä on Linukast kunniamaininta ja sitten siinä on pokaali, jota en ole voittanut itse, mutta joka on päätynyt minulle jo aikoja sitten. Mutta siis jotain vähän järkevämpääkin videota tulossa. Me ollaan muuten kohta menossa Erkin kanssa ä, Linnanmäelle, joten sieltä varmaan kuvataan jotain myös. Ä, ja sitten nähdään tässä pätkiä. Onko ne hassun hauskoja vai onko ne pelottavia? En tiedä. Onko ne kumpaakin? En tiedä. Päästäänkö me oikeasti sinne? En tiedä, mutta tällainen on tämä tällä kertaa. Jostain syystä mun pikanapit ei toimi, joten mä joudun vähän katsomaan tätä ohjelmaa, että mitäs, mitäs minun pitää painaa, että rupeaa tapahtumaan seuraavia asioita. Niin minä voin tehdä tällaisen, tässä on, ihan, missä minä voin, niin minä voin tehdä tämmöisen hienon amerikkalaisen amerikkalais televisio tyylisen Freetsen sillä aikaa, kun nuo, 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 nuo tekstit rullaavat, eli minä voin tehdä Tyhmän ilmeen.